Paljon sulla on? No mulla on Kaikki. Joo. Ja nyt puhutaan tässä videossa. Siinä oli 100. Oli siinä yli 100 ainakin. Ei ollut. Mitä hemmetti oli? Ei ollut, mulla on 132. Häh? Mulla oli 42 oli tässä. Mitä? Persee. Persereikä. Anna mulle, mä haluun. Ei, kun mä teen itsellekin. Eikö tehdä mulle? Tehdä muille. Älä laita niitä YouTubeen. Pistän tuba. No älä tee vielä. Tee. Mulle, eikö? Ei. Mulla on koko video ihan just tehty. Okei. No me saadaan kohta tää vielä. Jee. Joo. Saadaan vielä. Joo, me kuvataan ja kahdesta yksi vielä. Ei, tää on aika noobia, mutta ei ihan se haittaa. Hei. Yeah. Break it. No bridge. No price. Tuli lähti, koska sen takia, että ei ollut price. Pistän jonkun pienen musiikin täällä päällä sille, että mä pistän se tosi hiljaiselle, ei tätä ole mitään järkeä katsoa. Mihin sä menit? Joo. Sain nyt. Joo, me saatiin tää tehtyä. Mä pistän pausen ja joo, moro. No koitetaan nyt saada, no niin. Joo, Ritsa sai ostettua ton Big Login meille. Jee. Tuli sieltä maasta. No niin. Pistä se sinne. Anna attit mulle. Attit. Lena. Mikä idea sulla on nyt? Hei. Sun pitää pistää blokit, että se suojaa. Sun pitää pistää joka puolella blokit, että se... Ai niin joo. Tohon Tarvii VL. Mihin? Mulla ei ole kuin yksi mappi. Ja vaan hamster dash, etkä sä voi huijata. Pistä nyt pause paikka. Moikka, mä lopetan tämän videon nyt tähän. Se olisi ensi episodi. Moro!